Sydänhämeen huippujengi. Ja viimeinen huiputus edessä. Happi alkaa olemaan aika vähissä. Ollaan lähdetty perusleiristä 41 minuuttia sitten ja Hanna tuossa kärsii jo vähän vuoristotaudin oireista. Se on yskinyt jo vähän päätä särkeä ja meillä on tässä nyt viimeinen jäätikköseinä ennen Kuortunturin huippua ja 4 astetta lämmintä. Meidän on pidettävä kiirettä ennen kuin aurinko alkaa lämmittää näitä rinteitä ja lumivyöryn riski kasvaa. Todella. Mitkä sulla on, Hanna, fiilikset? Koetaan koville ottaa, mutta periksi ei anneta. Joo. Hakut unohtu mökille ja jääraudat ja köydet, mutta me vedetään sydänhämäläisellä sisulla huipulle asti. Voitte seurata meidän matkaa. Maisema on hieno. Siis postikorttimaisema, me ollaan ikinä oltu tällaisessa. Eikä näin korkealla. Ei. Tää on ihan mieletöntä. Nyt on kyllä Keinonsiskukset ihan ihmeissä. Terkkuja. Terkkuja.